Elma. Hyvää uutta vuotta 2026. Tervetuloa Legomoon, minä olen Mikko. Vuosi on just alkanut, uusia Lego-settejä on julkaistu jo mielinmäärin, pari pienempää tässä tänään pöydällä. Ensimmäisenä iskusotilaiden mekki, uusi lisäys mekkisarjaan. Tän jälkeen mulla on kaikki, tosi kasaamatta on vielä tää Black Friday-ostos Darth Maul mekki. Aloitetaan pienemmästä, katsotaan mitä paketti on syönyt. Palapussi 1, palapussi 2, ohjeet, mandalorialaisen viitta ja sitten viimeisenä irtopalanen. Sitten ei muuta kuin rakentaa. Ja hahmosta aloitetaan, eli pistetään mandalorialainen kasaan, sieltä jalat, torso ja täältä viitta, yllätys. Sitten pää paikalleen, pitää viittaa paikallaan, vaikka mandalorialaisen kasvojahan ei saisi nähdä, niin laitetaan äkkiä kypärä päähän, niin saadaan kasvot piiloon. Toinen hahmo ei kanssa paljon tarvii kasaamista. Laitetaan pää paikalleen, niin meillähän on Grogu valmiina. Sitten aloitellaan alusta. Tässä ei montaa hetkeä mene, kun tämmönen pieni alus saadaan kasattua. Enemmän menee aikaa tähän sivujen kääntelyyn kuin kasaamiseen. Täältä löytyy tämmönen vähän erikoisempi, ilmeisestikin satulalaukun tyyppinen. Eipä aikaisemmin tullut vastaan. Se meni sinne paikalleensa. Jokohan meillä pulkkaosa olisi valmis. Ja sitten ruvetaan laittamaan taikasauvoja. Ohjaussauvat siellä paikallansa ja pistetään kaverit ajelulle. Valmista tuli. Sitten mennään kakkospakettiin. 1, 2, 3 pussia. Tietysti ohjepaketti. Ja pussi numero 1 on onnellinen voittaja ja siitä aloitetaan. Ja aloitellaan minifiguurista. Nämä klooni-iskusotilaathan oli erikoisjoukkoja, jotka oli sijoitettuna Coruscantille. Toimi erilaisissa poliisi-, vanginvartija-, turvamiestehtävissä. Sitten aloitetaan itse mekin rakentaminen. Siellä on meillä hyvä peruspalikka, mihin ruvetaan liittää. Lonkka nivele paikalleensa. Tässä vaiheessa ne ei ole vielä kovin kuluneet niin kuin vanhemmalla iällä saattaisi. Vähän punaista koristetta niin kuin puvussakin. Ja torso valmiina. Ja sitten pussi numero 2. Uskaltaisikohan ottaa riskiä ja rakentaisi tuplana peilikuvan saman tien. Monestihan nämä jalat ja kädet on vaan peilikuvia. Toki välillä menee vähän vikaa ja siellä onkin sitten yksittäisiä eroavaisuuksia. No niin, nyt on jalat paikalla. Ruvetaan laittamaan tossuja jalkaan. Ainakaan tää ei mikään ihan pienikenkäinen kaveri. Ja sittenhän me saadaan tää jo nouseen pystyyn tästä, kun ei paljon enää puutu. Ja pussi numero 3. Toimi jaloissa niin hyvin, että mennään käsissäkin niin riskillä ja pistetään peilikuvana saman tien. Tämä mekkisarja on siitä jännä, että nostetaan yksittäisiä figuureja sieltä ylös, rakennetaan vähän isommaksi näyttävämmäksi, jolloin se voi sellaisenaan laittaa hyllylle sitten esille. Sinne valkoiset täpäkät vielä. Mekkejähän on myöskin sitten muista kuin Tähtien sota hahmoista, mutta parempi kun itse keskittyy yhteen ja pysyy siellä Tähtien sodassa. Ja sitten on varmaan se pyssyn vuoro. Pyssy käteen ja ukko kyytiin. Ja näin, valmiina. 2 pikkusettiä valmiina. Klooni iskusotilaan mekki ja Mandalorianin ja Grogun kiituri. Molemmat on aika mukavia settejä sinänsä. Kiiturissa pieni miinus sille, että näille mandalorialaisen aseelle ei ole paikkaa, jos ei niitä laita sinne minifiguurin käsiin. Kun taas tässä iskusotilaassa pyssylle löytyy paikka täältä selästä. Kaikista huolimatta pieni siisti setti. 2 suosikkihahmoa siellä. Grogu täällä sivukorissa. Mandalorian vetää viittä hulmuten eteenpäin. Kohtuullisen yksityiskohtainen alus, vaikkakin tämmönen pieni. Puhutaan kumminkin 10 euron setistä. Klooni iskusotilaan mekpuku. Jatkaa hyvin tyypillisenä Mek-sarjaa. Päähahmo ja siitä viitteensä saanut mekpuku. Rakennettuna jokaisessa näissä vähän eri lailla, mutta kumminkin saman tyylin mukaisesti. Hyvin tukeva hahmo.
Helpottaa tietysti sitä, jos keräillään, asetetaan hyllylle, ei ihan pienestä kaadu. Mutta myöskin sitten kun leikitään, niin on tärkeää, että hahmo on tukeva, ei ole heti nurin siellä. Vuoden alussa Legon julkaisemat Tähtien sotasetit löytyy täältä esitteen takapäästä. Siellä on tietysti nämä esitellyt setit tästä, mutta muutama muu myöskin mielenkiintoinen PP8. Ja erityisesti tämä Grogun kotipesä on erittäin söpö, nätti setti. Palataan asiaan. Moi moi!